Ali Koljonen, miten sen muotoilisi? Semmoinen semi-OK sisääntulo. Oliko siinä 8 minuuttia, oli 2 kertaa palloripu? Se oli jotakuinkin silleen. En mä tiedä, mitä se maalivahti ja puolustuslinja siinä ekassa maalissa teki. En nyt varsinaisesti sitä omaksi maaliksi tai minun maaliksi laskisi, mutta että toisessa tuli hyvä pallo ja pääsin toisen. Ekan kerran tuo puolustaja törmättää torjui tuosta viivalta ja toisella sitten riparit sisään. Ja ihan mukava tehdä niitä maaleja sitten. Toinen puoliaika oli selkeästi parempaa pelaamista. Jo siinä selkeästi varmaan rauhoitettiin pelaamista, varmaan juttelua, mutta varmaan toi sinun sisääntulo oli myös varmaan yksi niitä asioita, että mitä sinä haettiin. Toivotaan näin. Että kivahan se, että oma vaikutuspeli on sitten rauhoittava. Ja ei meillä siinä silleen, vähän oltiin eka puoliaika ottavassa, että vastustaja pelasi hyvin ja teki meidän pelin vaikeaksi, mutta toisella saatiin pallo, tai paketti hyvin kasaan ja pallo pyörimään. Ja ihan ok kapin peli ja tärkeä jatkomentti. 45 minuuttia nyt kilpaotteluita Tampereen Unitedin paidassa. Miltä tuntuu tällä hetkellä tämä meininki? Hyvältä. Maalisuhde on tällä hetkellä ainakin kunnossa. Pyritään jatkamaan samaan tahtiin. Kivahan se on pelata kunnon pelejä. On se kuitenkin eri asia kuin harjoituspelit. Hyvä. Kiitos. Tsemppiä jatkoon. Kiitos paljon.